Oh, maintenant t'as atteint le cube. Kiitos niin oikein paljon, et viittesit tehdä tämän homman. Ihan mä olen tyytyväinen tähän. Ole hyvä, tässä on rahat. Morjes! Thank you.
iltapäivä. Sinä rötös herra oot jäänyt kiinni nyt. Jos et sinä heti tuu ulos, niin minä kaajan tämän talon. Se saamaton tätä nykyajan nuorisko istuu vaan sisään.